Eli kyseessä on nyt Jukolan viesti. Kolme ensimmäistä asiaa, mitä sulle tulee mieleen Jukolan viestistä. Metsä, hiki ja eksyminen siinä kolmanten. Sä oot pelannut muun muassa jalkapalloa SM-tasolla, mutta suunnistus on sen verran outoa, että oot jopa sanonut, että tämä menee nyt reippaasti sun epämukavuusalueelle. Mikä tässä tällä hetkellä vaikuttaa suurimmalta haasteelta? No kyllä se suuri haaste on kartan luku, että kyllä mä uskon, että kondista riittää, mutta sitten se, että miten mä löydän ne rastit siellä pimeässä varsinkin, niin kyllä musta tuntuu, että siinä on itselle niin kuin haastata kerrakseen. Tällä tiimillä meillä tulee olemaan huikea meininki. Meillä Kai varmaan luulee, että hän selostaa tämän tapahtuman. Hänkin pääsee. Oonan reisillä me päästään, niin kuin me saadaan sitä etäisyyttä. Mutta varmaan on varmaan luultu, että mun pitäisi varmaan sitten joku kikka löytää, kikkailee tämä rasti tai tämä koko homma kotiin. Mutta katsotaan, mitä tulee. Tästä tiimistä tulee, niin kuin huomaatte, niin tästä tulee onnistumisia jollain tasolla. Jos kuvitellaan sellainen tilanne, että yön hämärissä Kai kunnas lähestyy rastia, tulee ihan viereen, vilkaisee karttaa, ei huomaa rastia, lähtee pois. Miten sä selostasit tämän? Yön hiljaisuudessa olemme täällä nelosrastilla. Odottelemme. Kai kunnas, näkyykö tuolla? Näkyy. Kyllä, sieltähän tulee pikkuhiljaa. Ai ai, otsalamppu ja GoPro-kamerakin siellä, koska meidän koko helakilpailu, se tullaan tallentamaan. Kunnas lähestyy rastia, kävelee sen yli. Hän kävelee sen yli. Ilmeisesti hän on nähnyt nyt, kyllä, onko tuo hirvi vai onko se... Se saattaa olla joku kissa, hyvän näköinen kissa, kyllä, se on hyvän näköinen kissa ja kunnas vetää.